Ready up. Juu. Mihin mennään? Mennään vaikka Saltiin Springsiin. Ei tähän vaan. Ok. Tänne saattaa tulla sitten pari tyyppiä. Joo. Mennään tähän valkoiseen taloon. Raijas on sama talo, vai eri kautta. Oh, ai, ettikin arvaa, mitkä mä sain ekana aseena, niin. No. Tiilaskari. Äijä. Joo, mä näen sut. Mä näen sut. Joo, mä menen tänne eri taloon. Ai, sä pikkasi tästä se seinä. Ja ei täältä siis oikeesti löydy mitään. Sain täältä talosta ison. Juu. Kato, 2 isoa, mitä uudella. Ne oli aikaisemmin vähän harvinaisempia. No joo, ei ne enää oo ihan niin. Oi, no mä knokkasin sen yhden tyypin, ketä mä olin kiusinut tuolla lobbyssä. Nice. Tai siis me tapeltiin vähän sellaista. Mä pelasin tänään myöhemmin tai ei myöhemmin, aiemmin. Niin. Mä oon vetänyt. Arvaa mitä. No. Niin, mä sain mäkäpanda. Joo, nyt mulle on ammuksia, mulla on hyvä. Jäi. Niin, mä pelasin tänään yksin, niin mä sain ekoista chestistä niin legeskari. Vielä parempi kuin mulla. Äijä, mulla puuttuu assault rifle. Voisiks dönaa pari? Oho, väärä amma. Huomasin. Tos, tarpeeksi. Takka. Tossa on iso. Jonka muuta. Mä kato näin sen. snipua. Mä otan tuplapumput. Mulla on rellu. Onks nipuammoa? Oho, väärä nappi. 12 tyypin homma. Ei hyvin. Mä en halua. Burstit ei oo hyviä mun mielestä. No aika surkeet. Ei oo, mäkään en tykkää bursteista. Mikä pumppu sulla on tai haulukko? Vihreä vaan. Tässä olisi vähän lisää. Taktikali. Eikö normipumppu? Joo, mulla on 2 harmaa. Siis kiva kun mä vaan näin täällä tappelu. Kato miltä tää näyttää. No. Ei rapsuttaa selkänsä. Mä näytän vielä paremmin. Näytä. Okei, nyt meni vähän liian kovaa. Otaitko mä vähän? Kuuleeko sen äänet? Ei oo, kato mua. Mä vähän rapsutan selkää tämän. No, tästä olkaa vähän kutiitti, niin piti vähän rapsutella. Ei, tässä on chesti. Mut siis oikeesti mä näin tuolla niinku 4 tyyppiä tappelua. Sit sinne tuli vielä 1 ylimääräinen, niin mä ammuin sen yhden siitä kauempaa vaan. Ammuin sitä. Hei, askeleen. Joo, ota. Venä. Mä oon tulos. Saaksa? Ei hyvä. Ei kovin hyvä. Sen tiimiläinen sitten saattaa löysää. Mä näen sen. Ammuin sen, mä oon täällä talossa. Ei, se oli eri tyyppi. Se meni kans knokkiin. Okei, sieltä tulee sen kaveri. Mäkin haluun tappoja. Mistä tulee? Hei, tuolla! Mammon to. Anna mammon ton. Joo, mä nyt finasin tää ajaa. Jostain mua ammuttiin äsken. Joo, tässä. Se on siellä oikea reunaa. Miten mä tuon äsken sen missasin? Pöllisit! Mä vedin siihen niinku lähes kaikki. Sori. Ei mitään. Sori. Tää ei oo rankkeri, niin tällä ei oo niin väliä. Mä haluan voitetaan peli. Tuu tänne. Nosta ylimääräinen 1 iso pottet, jos tarvit. Jossain välissä. Hei, tyyppi, mä näen sen. 3-5, hyvä. Sori. Ei mitään. Se oli muutenkin lähtenyt. Täällä talossa.
Olisiko sulla toista pumppu jotenkin niinku mahdollisesti donaa? Mitä te kämpitte siinä kulmassa? Tää akkas. Hyvä. No näillä on ainakin pumppu, jos tarvitsee. Joo, mä tunnus. Tarvitseeko sä assaultiammaa? En Tai jotain. Mä varmaan. Magic. Ei. Mä heitin tänne tällaisen savupommin. Joo, mä näen, mut mä kadotin mun pandake. Hei, no mulla. Äijää. Ota sä enemmänkin iso potu. Mä en näe niin. Mä No missä näen ne niin. isot potut on? En minä tiedä, miksi heititte. Kato, ne on tässä näin. Joo, mä droppasin ne tänne. Ai, Mä droppasin ne tänne. Ai, sä vaan heität se joku random savupommi ja me siellä näin. Ei me nähdä mitään. Arvaa minkä. Mulla on näitä savupommeja vielä Ai, mä 4. otin vahingossa väärää haulinko. Tuu tänne. Poittiin päin. Minkä vaikea vaan oikein pumpu. Mulla on näitä savupommeja 4. Et sit heitä Tuo nippu kaukaa. meidän naamaa. Joo, enemmän heitä nyt vastustajia. Täällä on retailis. Retailis. Mä tuun, venää. Älä sitä kuole ennen, mutta ei sulla on kans 5 tappoa. Pari niistä on 2 mun stiilei, mutta ei se haittaa. Tarvitsetko sä snipua? En, ja itse asiassa mulla on 12 ylimääräistä ammoa nimittäin. En mä tarvitse, mulla on 30 ammaa itellä. Ja. Hei. Pitäisikö ottaa sininen rellu? Ammu. Oi so. Ette ammuni. Se on 3-3 white. Anteeksi, mä meinasin ampua sut alas. Onks vähän jeesiä? Okei. Ja yritän tulla alakautta, niin mä otetaan. Jäi! Hyvä. Mitä sä teet? Mistä mua ammutaan? Ai kato tuolta. Tuolta päältä. Ei juma. 60. Hyvä. Jäi. Täällä on sininen taku, jos haluat. Mikä? Taku. Aha, että sellainen. Taku. Tactical. Mikäs revolveri sulla? Ai sä merkkasit tän grenade launcherin. Niin, vahingos. En mä tarvi mitään taktiikkaa shotgunia. Mulla on harmaa pumppu. Itse asiassa mulla on 2 vihreät pumppua ja. Mulla on 1 vihreä nyt. Onks sulla... Sä löydät isoja. Tää on helppo taktiikka. Ai. Se olin minä. Tässä pandake heitä. Eiku medari heitä. Pandake? Medari, mä sanoin, mä karjasin se. Hitsi. Mitä? Se oli minä. Haista sinä! No haista sinä. Okei, se oli minä numeri. Äijä lopeta. Ei ammuta enää toisia. Joo, ei tulla tänne ammuksiin. No, mulla on kyllä RS 500. Äijä, mulla on 118. Oot heti sanonut. Oota, että mä puhun ylösin. Tässä on jotain 100. Joo, niin olikin. Vähän yli kyllä, mutta Miksi tässä nää? Hei, tuu tähän. Mä näytän sulle yhden jutun. Tuu tänne. No mitä, et heitä savupommiin. Mä full boxasin sut sinne savupommiin. Ai mä osaan edittaa, mä pääsin pois sieltä. Luuletko sä, että mä en oo tyhmä? Mä käytin mun kaikki savupommit. Luuletko sä, että mä en oo tyhmä? Mä osaan kyllä kiertää. Miltä toi kallio näyttää? Miks tää on 4? No samaa mietin minä. Fortnite is not the best logic game. Tyyppi. Joo. 60. 3 jäi. 150. Eikö en mä 150. Ai mä vaan vedän sieltä kauempaa. Se ei edes tajunnut, niin ei jos saanut varoa, niin oli helppoa purrellulla. Joo, mulla on aika paljon raksaa, mutta sulla on varmaan. Onko sulla täynnä kaikki vai? Puu 730, metalli 770 ja kivet täynnä. Äijä, mulla on 463 Hei, puuta, tuolla. 273 tiiltä ja 187 metallia. 60 tappo.
Nice. Siis se juoksi yhteen suuntaan, sit mä ammuin sitä snipulla. Se juoksi näin, sit se teki näin, kun mä ammuin sitä snipulla. Se vaan vaihtaa sen pienen viivan vaihdon. No se on niinku vaan puolen vaihdon niinku jossain. Minkä assautti sulla on? Liilaskari edelleenkin, se Ei on se kun mun niin eka ase. Näin. Tasapäähän. Ai ja mä vedän sitä niinku häiritse Se ampumaan. oli hyvä. Sä vaan poraat, mä vaan tästä. Ai mä ottan sitä tuplapumpua. Voisiks toi nappari pumpua mua muuten? Mulla on 5. Joo. No Okei. noin, mulla on 50 nyt. Mulla on 25. Miksi tarvii piirtää, kun voi vaan juosta yli? 10 pelaajaa. Täällä on kerros. Mä haen tän toisen chestin. Joo, mä Pekkaan kamerat. Ei saa valvoa me. Hei, haluatko ottaa? Itse asiassa mä otan. Mä otan rocket launcheri. Mä en syppää alas. No, mitä mä Onks sul medareit kannos? No, Pandagei. 15. No sitten. Nimittäin tossa oli Onks sulla se medari. Onks sulla joku muu kuin harmaa rellu? Tällä hetkellä nyt mä näen kurat. Mulla on sininen assautti, vihreä pumppu, sininen snipu, sininen Supply tämä, droppi mikä tulee. tämä. Jes. Mä en ainakaan just ampunut sitä alas, mutta... Ai niin, Mä veikkaan, että siitä tulee assautti. Onks nää tuhoutumattomia? On hetki. Joo, nää on tuhoutumattomia. Hei, arvaa mitä? No. Itse oikein. Appu. Oho, mä ammuin vahingossa yhden roketin. Ai sä heitit 2 tonne eteen, miksi? Haluatko sä tollasen? No, Liila. minkä tilaa mä se ottaisin? No mitä asseet sulla on? No, 2 vihreät pumppuu, tuplapumput on hyvä. Liila assault rifle, sininen rellu ja 15 bandage. Joo, mulla on... No päätä sä ite haluuksa, koska sit meillä olisi tollanen. Mä otan sen kuitenkin. Onks sulla ammoa siihen kuin paljon? 12 ladattuna. No hyvä, mulki on 12. Tarvitko sä niitä snipuammoja vai onko sulla enää snipua? Mulla on 32 tässä nipussa. Ota 12. No nyt, tuu tänne. Otetaan haikki tässä. Ihan okay. Meidän lisäksi enää 5. Jep. Ammu sit nää pultit alas. En mä just liukunut siitä alas. No se meni vähän pitkäksi. Mä ammun Ai kato se kyllä onnistui se. No niin, meillä on high ground. Mennään kattoo täältä päin. Ammu tonne maahan se matalaksi. Se uppas. Okei, ei ollut ketään. Itse asiassa aamu, mä just varmistin, ettei siellä oo ketään. Ei kato, mä katoin tosta. Nyt siellä ei oo ainakaan ketään. Tollanen siellä kyllä ois. Ai että sininen semiautos. Pistoli. Ei snipu. Hei tuolla! Niin onkin, mä näen ne. Granaatteja! Ei mä tipuin! Okei, noin tähtää rellulla tänne päin. Nimittäin hyvin tarkka laukaus. Eikä tullut tähtäyksen. Ai. Toi on kyllä ihan snipu kyllä. Tuu puskee. Ai ja mä 95 HP, 1 osuma. Mä osuin 105, mä osuin sen toisen 105 mun granaattilauncherilla. 35. Hyvä, 35. Toinen on tossa lovina. Joo mä tiedän. Toisen mä vedin, se on 70 HP. Tää osaa pelata. Huomaan. Mutta mun ei niinku tarvitse. Nice! Mä osuin siihen pumpun 50. Tai jotain sellaista. Lasti alta. Putos. Älä kuole. Mä hyppäsin alas vahingossa. Pitäisikö vaan pudottaa täijä? Ei kun mennään puskeen. Se ei saa hiiltaa. Oi! Oi! Se on alhaalla.
Mä oon knokis, voi vitsi. Se pinaa mua! Sori. Eikä. Monen sä saisit sen? Yes! Come on! Nyt vähän pari näitä Me riipuuttaa vankilaa. Me vedään ensin pari isoa. Täällä on vastaan yksi solo vastaan yksi duo. Ei jumma, siellä on joku. Ei hemputti. No se mi korkealla että. Ai. Toinen! Ne kummatkin kuoli! Mikä oli toi? Meillä molemmilla on 10 tappoa nyt. Ai ei jumma. Nopea, ne riipuutti nopea. Sit se on 2v1. Tuu äkkiä sinne mun luuteille. Joo. Ai sua spektaa 5 tyyppiä. Toi äsken oli kyllä niin hyvä temppu. Siis ne kaikki oli tarpeeksi korkeat. Se on mulla. Okei, pysy piilos, kato siihen. Se on siinä luuteilla. Ammu, näin puskee! Se luuttailee! Kokille! Yes! Come on! Come on, tää oli ihan hyvä. 2. Mä sain 11 tappoa. 10. Assisteja 8, reviveä 0, tarkkuus 24%, damage pelaajiin 1958, headshotteja 7. Mä sain damage pelaajiin 1188. Mulla oli 1958. Akkuraatti niin 36%. Mulla oli parempi. Ja 1 assisti. Mut äijä, siis toi, kuinka paljon sulla on toi distance traveled? Distance travel. 3 kilometriä. Mulla on 4 kilsaa. No sä varmaan liikuit vähän. Että mitä sulla on damageto structures? Damageto structures. 12 764. Mulla on 7 Okei, se jotkut tuli kyllä siitä, kun mä pikkasin sen tyyppi sieltä alas pari kertaa.